edellisellä radalla jo nähtiin täältä autolta vauhdikasta menoa ja hyvät näkökulmat. Sieltä tarkka kontakti, niin suurelta se on tiukka käänny. Nätti ohjaus siihen. Ja sitten kepeille löytyi hienosti oikea paikka. Nyt tämä jännityksen paikka, mihin tässä mennään. Ja se musta putki löytyi sieltä. Ja sieltä harmittava hylkäys, niin nättiä rataa kuin tehty. Mutta tämmöiseen suoritukseen voi olla tyytyväinen siitä huolimatta.